Instagram-tarinoihin ei saa linkkiä tai niin sanottua swipe-appia, ellei sinulla ole vähintään 10 000 seuraajaa. Tällä videolla tarjoan sinulle vinkin, jonka avulla pystyt kiertämään tämän ja tekemään oman swipe-upin ilman, että sinulla tarvitsee olla 10 000 seuraajaa. Nimeni on Sanna Döpert ja olen brändäystylisti ja digitaalinen suunnittelija. Mä julkaisen joka tiistai YouTubessa videon, missä mä jaan vinkkejä someen, markkinointiin, brändäämiseen, verkkosivusuunnitteluun, vähän kaikkea, mikä liittyy yrittäjän arkeen. Jos tahdot napata nämä vinkit itsellesi, niin tilaa mun kanavani. Valitettavasti linkkien lisääminen Instagram-tarinoihin on näinkin haasteellista, että pitää olla 10 000 seuraajaa. Mutta tällä videolla tarjoan sinulle tavallaan kiertovaihtoehdon tähän, kuinka pystyt oman swipe-upin toteuttamaan. Toki tämä on työlämpi vaihtoehto ja tämä ei ole aivan sama, mitä ollaan totuttu näkemään. Mutta uskoisin tästä olevan paljonkin hyötyä monille omissa kampanjoissaan. Seuraavat ohjeet vaatii aika monta steppiä, toivottavasti pysyt mukana. Lopussa näyttää hyvinkin selkeältä, mitä lähdetään hakemaan, joten eiköhän aloiteta. Ensinnäkin tähän tarvitaan IGTV. Lataa IGTV-sovellus App Storesta tai Google Playsta. Rekisteröidy IGTV-sovellukseen ja jos olet jo kirjautunut sisään omalle Instagram-tilillesi, se käyttää profiilisi automaattisesti. Napsauta oikean yläkulman asetuskuvaketta ja valitse sitten Luo kanava. IGTV:hen ladattaviin videoihin pystytään lisäämään linkki. Kun teemme Instagram-tarinan ja tahdomme katsojan siirtyvän esimerkiksi meidän verkkosivuillemme, niin lisätään tähän kuvaan linkki, joka vie tänne IGTV:hen. Ja tänne IGTV:n puolella toteutat videon, joka kannustaa klikkaamaan tämän IGTV-videon linkkiä. Kyllä, kuulostaa sekavalta ja hankalalta, mutta käydään läpi tarkemmin. Luo ensin vähintään 15 sekunnin mittainen video. Suunnittele tämä video nimenomaan Instagram-tarinoita varten. Se voi olla esimerkiksi sitä, että kannustat katsojaa siirtymään sinun omille verkkosivuillesi. Kun IGTV:hen viedään video, pystytään videolle asettamaan otsikko ja kuvaus. Ja tähän kuvauskohtaan voidaan laittaa linkki esimerkiksi sinne verkkosivuille. Jotta katsoja kuitenkin katsoo tämän kuvauksen linkin, laita otsikoksi klikkaa tätä tai jokin muu vastaava. Otsikko siis kannustaa klikkaamaan otsikkoa, jotta saadaan kuvaus näkyviin ja kuvausosioon viet sen linkin, johon tahdot katsojan siirtyvän. Pidä siis video mahdollisimman lyhyenä, jotta saat katsojat toimimaan. Tämä video sitten viedään linkkinä Instagram-tarinoihin ja käytetään ikään kuin swipe up-ominaisuutena. Tee videosta sellainen, joka kannustaa klikkaamaan ylhäällä olevaa linkkiä. Osoittele itse linkkiä tai laita nuoli osoittamaan linkkiä, mitä ikinä keksit. Katsotaanpa sitten ihan käytännön kautta, kuinka tämä toimii. Eli tee Instagram-tarina, johon lisäät tekstin, swipe up tai pyyhkäise ylöspäin, jolloin kävijä siirtyy IGTV-videosi. Klikkaa linkkikuvaketta ja lisää IGTV-videosi. Ja kaikki näyttää siis tältä. Tämän avulla siis helposti toteutat erilaisia kampanjoita, vaikka sinulla ei ole sitä 10 000 seuraajaa. Toivottavasti pidit tästä minun swipe up -vinkistä ja jos pidit, niin paina ehdottomasti tykkää nappia ja tilaa mun kanavani. Jos olet yritystäsi rakentamassa, niin minulta löytyy oma Facebook-ryhmä, jonka nimi on Rakenna oma brändisi, #olenbrändi. Siellä blokkaajat, freelancerit ja yrittäjät jakaa tukea ja neuvoa. Ole tervetullut sinne liittymään mukaan ja linkin sinne löydät tämän videon alapuolelta. Kiitos kun katsoit videoni. Palataan seuraavalla videolla. Se on moikka!